Joo, mä oon Severi Ikähemo. Mä oon 18-vuotias ja mä oon JIK:ssa maalivahti. Kyllä se taisi olla se, kun oltiin pelaamassa A-junnin SM-sarjaa tuolla Espoossa ja oli lisäajan 9. minuuttia käynnissä ja johdettiin 1-0 ja vastustaja sai rangaistuspotkun ja sit sen torjui ja tuomari vihelsi heti pilliin, että ottelu on päättynyt, niin se oli aika hieno fiilis, mikä siitä tuli. Sakku Leppänen mun mielestä. Kyllä se taitaa Jassi olla. Se on ehkä se rooli. Kyllä mä 2010 oli mun mielestä hyvät kisat ja se, että Kaana meinasi tehdä aika isoinkin yllätyksen, niin sitä oli mielenkiintoinen seura. No siis ehdottomasti kaikki kattoo vaan kaikki pelit, mitkä mahdollista myös vierasmatkoille, jos vaan riittää aika ja energia, niin kannustus on tosi tärkeä juttu tässä touhussa.